Olipa kerran pieni ja suloinen chihuahua nimeltä Poppis. Poppis asui Söderkullassa yhdessä siskonsa Taimin ja veikkansa Williamin kanssa. Vaikka Poppis oli pieni, hänen sydämensä oli suuri ja täynnä seikkailun halua. Eräänä talviaamuna, kun maa oli peittynyt paksuun lumivaippaan, Poppis kuuli radiosta, että joulupukki Korvatunturilla kaipasi apua. Pukin porot olivat sairastuneet flunssaan, eikä lahjoja saataisi ajoissa valmiiksi. Poppis päätti, että hän halusi auttaa. Hän puhui asiasta Taimille ja Williamille. Mutta miten me sinne pääsemme? Taimi kysyi. Matka on pitkä ja kylmä, Williami lisäsi. Poppis ei kuitenkaan antanut periksi. Rakennamme lentokelkan, hän sanoi päättäväisesti. Kolmikko ryhtyi heti tuumasta toimeen. He käyttivät vanhoja suksia ja Williamin lempileijaa kelkan siipinä. Lopulta heillä oli valmis menopeli. Kun kaikki oli valmista, Poppis kiipesi kelkkaan ja huikkasi. Näytän joulupukille, että pienikin koira voi tehdä suuria tekoja. Taimi ja Williami jäivät heiluttamaan hyvästejä, kun kelkka kohosi taivaalle. Matka Korvatunturille oli täynnä jännittäviä hetkiä. Poppis lensi yli lumisten metsien ja kiemurtelevien jokien. Välillä hän törmäsi koviin tuuliin, mutta hänen rohkeutensa ei horjunut. Lopulta kelkka laskeutui pehmeästi Korvatunturin pihaan. Joulupukki odotti häntä ovella. No mutta, kuka sinä olet? Pukki kysyi hymyillen. Minä olen Poppis Söderkullasta ja tulin auttamaan sinua. Poppis vastasi. Joulupukki kertoi, että suurin ongelma oli lahjojen paketointi. Poppis ryhtyi heti hommiin. Hän pyöritteli paperia pienten tassujensa kanssa ja sitoi nauhat tiukasti. Hänen vauhdikkuutensa ja nokkeluutensa tekivät vaikutuksen kaikkiin tonttuihin. Illan päätteeksi joulupukki halasi Poppista. Ilman sinua emme olisi koskaan ehtineet valmiiksi, hän sanoi lämpimästi. Poppis hymyili leveästi. Se oli pieni vaiva. Olen iloinen, että sain auttaa. Kun Poppis palasi Söderkullaan, Taimi ja Williami odottivat häntä innoissaan. Oletpa sinä rohkea, Poppis, Taimi huudahti. Nyt sinua kutsutaan varmasti sankarikoiraksi. Williami lisäsi ylpeänä. Siitä lähtien Poppis muisteli aina seikkailuaan Korvatunturille. Hän tiesi, että joskus pienikin voi tehdä suuren vaikutuksen, ja joulun taika on sitäkin vahvempaa, kun auttaa sydämestään. Loppu.